constantly changing labyrinth. You can never pass through. Dimensional research. Every measure. Rogue, contact the janitor if you need to get through. Rogue? How many dead ends can this place have? We need to find Ati. Now this boy left, said the son of Annikki Tähti. My assistant will keep Berg in the glove and the house standing. Lomille lumps, holiday humps. How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday. Mold's gotten in here too? All right. Let's get going. Thank you.
metriä sekunnissa. Illalla tuuli ei. Pohjois-Itämeri, etelän ja lounaan välistä tuulta. Myöhemmin iltapäivällä ja illalla ilmoitetaan vaihtelevaa tuulta 4-6 metriä. Yöstä alkaen tuulityyn. Hyvä näkyvyys. Selkämeren eteläosa 6-10 metriä sekunnissa. Yöllä tuuli väliaikaisesti. Hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja perämeri ilmoitetaan vaihtelevaa tuulta 3-6 metriä sekunnissa. Hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 11. Kotka rankki 16 astetta. Tyyntä, tutua. Näkyvyys yli 20 km. Kalboida Grund 15, selkeää yli 20. Pokassään 17, kaakko 3, selkeä yli 20. Russarö 18, tyyntä, pilvistä yli 20. Ristna 16, etelä 5, vuoripilvistä yli 20. Nyham 17, kaakko 4, selkeää yli 20. Kotka Sandö 20, tyyntä selkeää yli 20. Tartu 19, kaakko etelä 4, melkein selkeä yli 20. Jaskari 16, lounas 5, selkeää yli 20. Kaakko 2. Puolipilvistä yli 20. Melkein selkeä. Yli 20. Palassa 15. Etelä 6. Selkeä. Yli 20. Pietarsaari missä? 14.
Something up ahead. Do you see it? Kestän ruottalaisen veljekset kunnon löylyin. Samma på svenska! Hei, Pöl! Finn, holidays, holy. Artie? Did you miss me? Did you have peace in your sock? Yes. No. Bark, don't make a wound. You did good. Take my cassette player. You can borrow it. The song is a present from my friends to you. It will get you through the maze so you can do your job. Did that really just happen? Of course it did. He gave me his cassette player.